Kaksi päivää Mihkali Stepanovin generaattorit ruotti huomenneksesta iltaa suotin. Niiden melu kuului hyvin kylän laajallakin. Vielä kevätkuussa Karjalan tasavallan piemies lupasi auttua sähkökysymyksen selvittämistä. Ka ilman sähköäkin tässä kylässä oli pietty sähköttä mahdotoin tapahtuma. Kulttuuriasioissa silloin, kun ne nojaavat oikeaan pohjaan, siihen todelliseen kulttuuriperustaan, niin voi keksiä mitä hulluimpia ajatuksia. Ja kun ne nojaavat siihen oikeaan pohjaan, niin niitä voi toteuttaa. Viime talven aikana tuli tämä ajatus, että nyt se toteutetaan täällä tämä elokuvafestivaali. Silloin kun tämä ideoitiin, niin silloin heti päätettiin, että se pitää liittyä niiden elokuvien, mitä täällä esitetään. Niiden pitää liittyä tähän alueeseen. Markku Nieminen on ensimmäinen suomalainen kumppani piesineuvosto Karjalah. Vuotena 1984 hän toi tänne ohjaajan Lasse Naukkarisen. Lasse kuvasi Vienassa paikallista rahvasta kulttuuria ja perinnehtä. Täällä oli elävä kulttuuri, upeita ihmisiä ja itse asiassa mä olin kiinnostunut niin kuin kuvallisesta kansatieteestä, antropologiasta. Markku ehdotti, että tehtäisiin Jaakko Ruugojevista elokuva. Ja niinpä mä rupesin sitten niin kuin järjestämään ja kävin Moskovassa neuvotteluja. Ja kerran jopa Tsernenkon pojan kanssa oltiin saunassa tuolla korkean suomalaisen virkamiehen kanssa, että oltaisiin saatu semmoinen sopimus, että olisi mahdollistanut sen matkan. Ja kun me tultiin tänne, niin Jaakkohan sanoi, että Lasse kuvaa niin paljon kuin vaan, että ette tule saamaan toista mahdollisuutta. Lasse Naukkarinen kuvasi Vienassa sukupolvien muistisarjan. Projektin tarkoituksena oli kuvata filmit Karjalan kirjailijasta Jaakko Ruugojevista. Ka Jaakko tahtoi näyttää oman muun kulttuuria ja rahvasta. Festivaalin ensimmäisenä päivänä näytettiin Lasse Naukkarisen filmiä, toisena päivänä Paavo Kähkölän filmiä. Yksi niistä on Uhtoan valssi. Tämän filmin keskuspersoonana on kirjailija Ortsi Stepanov. No kalaa tuli hyvin. Montako verkkoa sinulla oli? No, meillä oli tätä... Paikalliset mielellä katsottiin festivaalin filmiä, sen takia kun niissä on kaikki omat kalevalalaiset, tuttavat, susietat, työkaverit. Jura Fokin, Aleksandr Savin, opettajat kalevalaiset, Pirhanin, Jaakko Ruugojev, конечно, Vähmi, Tieti, Stepanov, Ortsev, Enjambi, ну, знаком был. Интерес большой качевали. Куин Мойниновали калевала и Куин Ньютон. Кахен päivän aikana Haikolässä näytettiin 6 filmiä. Välillä vielä paistih niistä. Näytämme, kuka tänne ei päässyt niille, tukata niitä vanhille, mitä olette siellä elokuvassa. Tänne on pitkä matka ja jos heiltä on huono vointi, mahdottu tänne piässä. Me näytämme siellä kulttuuritalossa. Emme vielä sopinut, no se tulee varmaan lokakuussa loppu Kalevalassa jo lokakuussa. Festivaalin järjestäjät usutaan, jotta siitä tulee perintähelleni tapahtuma. Nyt hyö jo suunnitellaan tulijuofestivaalia. Se pidetään vuotena 2014 6. ja 7. syyskuuta. Наталья Воробиева, Иван Трофимов, Вести Карелия, Вена, Хайкуляшта. Я не рядом.